mutta Jeesukset. Ei hyvät teot, ei viisaudet. Nyt se tulee, se on maailman loppu. Turha tässä seistä ja katuvaa. Esittää ajatus on naurettavaa. On tässä ollut ihan tarpeeksi aikaa sovittaa syntini, anella anteeksi, lähtö ruutuun palata. Maailman loppua odotellessa. Aivan kuten profeetat ennustuksissaan tuomiopäivän totesivat koittavan. Nyt se on täällä, tää on maailman loppu. Turhaa siinä tyttö minun aikaiset tuhlat. Ei lentolehtiset, ei herätysjuhlat. Auta nyt, tää on viimeinen niitti. Katso ylös, tuo on meteoriitti.